Hei ihana! Tervetuloa Koodea keholle kanavalle. Mun nimi on Ellu. Tänään me tehdään lempeä ja hemmotteleva, rauhoittava yin-jooga-harjoitus. Yin-joogassa me pysytään aina jonkun aikaa tietyssä asennossa. Avataan meidän kehoa pehmeällä hengityksellä ja avaavilla asennoilla. Tässä harjoituksessa saatat tarvita tyynyjä, joten nappaa semmoinen lähellesi. Ja tuu sitten sen jälkeen istumaan mukavasti. Otetaan 3 syvää hengitystä ennen kuin aloitellaan. Laita käsi rinnalle ja vatsan päälle. Vedä syvää henkeä. Ja puhalla ulos. Vedä syvää henkeä. Ja puhalla ulos. Vedä syvää henkeä. Ja puhalla suun kautta ulos. Tunnustele ihan hetken aikaa, että miltä sun energia tuntuu tänään. Missä ehkä tuntuu jännitystä, kireyttä. Tai ehkä, että missä kohdassa kehoa sulla on mukava, rento olla. Aloitellaan meidän harjoitus. Me aloitetaan tää koiranpentuasennosta. Tyynyt voi olla vähän siellä sivummalla. Koiranpentuasennossa me venytetään kädet pitkälle eteen ja annetaan sydämen rinnan alueen sulaa kohti lattiaa. Leuka voi pyrkiä hitaasti sinne lattiaa kohti. Peppu on kohti kattoa. Vedä syvää henkeä ja anna itsesi rauhoittua tässä asennossa. Anna sun kehon sulaa lempeästi ja hellästi. Ehkä huomaat, kuinka jokaisella hengityksellä sun keho pehmenee vähän enemmän. Sulaa vähän syvemmälle kohti lattiaa. Vielä muutama hengitys tässä. Hyvä, nouse hitaasti ylös. Seuraava asento on lepäävän soturin asento ja tätä varten voit ottaa muutaman tyynyn. Se saattaa tuntua mukavalta siellä. Tuu tällä lailla jalkojen päälle istumaan
Ja vetäydy sitten hitaasti tänne taakse lepäämään sun tyynyjen päälle. Polvet pyrkii kohti toisiaan, mutta esimerkiksi mulla ne ei tunnu mukavalta, kun on yhdessä. Niin mä jätän sinne vähän tilaa niiden väliin. Kädet voi olla täällä sivuilla. Tai sit sä voit nostaa ne tänne sun pään päälle. Ja niin kuin aina joogassa, hengitys on kaikista tärkeintä. Se yhdistää mieltä kehoon ja rauhoittaa hermojärjestelmä. Ota syviä hengityksiä sun lepäävän soturin asennossa muutaman minuutin ajan. Anna kehon sulaa kohti lattiaa. Ota vielä yksi syvä hengitys tässä. Nouse sitten hitaasti ylös. Seuraavaksi tehdään sammakkoasento. Ja se tapahtuu niin, että me levitetään meidän jalat tänne sivuille, polvet tänne sivuille ja jalat lepää siellä rennosti matolla. Sitten me lasketaan meidän kyynärpäitä tänne matolle. Ja pelkästään tämä asento voi olla ihan ok. Voit vähän ehkä pyöritellä sun lantiota. Vähän mennä eteen ja taakse, vähän lämmitellä sitä lantion aluetta auki. Tää saattaa hyvin riittää, tai jos haluat, niin voit tulla vielä vähän tänne syvemmälle. Tässä näin päin. Ja antaa rinnan sulaa maahan ja leuan tulla kans sinne maahan. Jos haluat, voit myös ottaa tyynyn tähän ja vaikka levätä sen tyynynkin päällä, kunhan sulla on mahdollisimman mukava asento. Tarkoitus ei ole repiä niitä nivusia auki, vaan hellästi antaa niiden avautua. Muista hengittää.
Vielä muutama hengitys tässä asennossa. Nouse sitten hitaasti ylös. Seuraavaksi tehdään nukkuvan kyyhkysen asento. Ja se tapahtuu niin, että tuodaan vasen nilkka tänne oikealle nivuselle. Ja painotaan hitaasti tänne maata kohti. Tässäkin voi olla ihan mukava tää tyyny. Vaikka vähän korkeampi tyyny tässä. Missä voit lepyyttää sitten sun päätä tässä mukavasti. Tämän pitäisi tuntua siellä vasemmassa nivusessa mukavan venytyksen. Hengitä syvään ja anna kehon rentoutua. Ota vielä muutama syvä hengitys tässä. Vaihdetaan sitten puolta. Tuo sun oikea nilkka tänne vasempaan nivuseen. Ja laskeudu hitaasti sun jalan päälle. Tää mielellään siellä tyynyllä. Se on oikein mukava asento. Hengittele syvään. Vielä muutama hengitys. Ja nouse sitten hitaasti ylös. Tehdään vielä selän kierrot. Ja se tapahtuu niin, että me tullaan makuasentoon matolle. Ja nostetaan meidän oikea polvi ylös ja lasketaan se tänne tyynyjen päälle. Oikea käsi avautuu sivulle. Vasen käsi voi olla polvella tai täällä sivulla, miten vaan susta mukavalta tuntuu. Ja pää kääntyy sinne
oikeata kättä katsomaan. Toki voit sulkea silmäsi ja antaa sun kehon rentoutua tässä. Syviä hengityksiä. Vielä muutama syvä hengitys. Tuu sitten takas selälle. Jos haluat, voit tehdä tässä pienen happy baby asennon. Ottaa jaloista kiinni ulkosyrjistä ja painaa selkärankaa kohti lattiaa. Tehdään selänkierto vielä sinne toiselle puolelle. Tuo ne tyynyt sinne toiselle puolelle kehoa. Nosta vasen jalka koukkuun ja anna sen pudota sinne tyynyjen päälle. Kädet leviää sivuille. Katse tulee kohti sitä vasenta kättä. Voit sulkea silmät ja rentoutua ja hengitellä. Vielä muutama syvä hengitys. Hyvä. Tuu sitten savassanaan, eli loppurentoutusasentoon, eli makaat vaan rennosti siellä lattialla. Tää auttaa kehoa rentoutumaan ja vähän niin kuin nollaa kehoa ton venyttelyn jäljiltä. Ihan hetken aikaa. Anna itse sulaa sinne mattoa vasten.
Tuu sitten pikkuhiljaa takas tähän hetkeen. Nouse ylös ja tunnustellaan vielä hetken aikaa meidän energiaa. Tuntuuko kehossa nyt erilaiselta ennen kuin tätä harjoitusta? Onko se mukava kohta kehossa entistäkin mukavampi? Onko ne kirveydet ehkä siellä vähän hellittänyt? Kiitos kun olit tekemässä tätä harjoitusta mun kanssa tänään. Toivottavasti tykkäsit ja tuntui mukavalta. Lähetän sulle paljon rakkautta, tsemppiä, suojelusta, valoa, siunauksia, ihmeitä, kaikkea tosi hyvää sun elämään. Nähdään ensi videolla. Moi!